Joo, kuulkaas katsojat. Viime jaksossa tosiaan tässä Paskasaavissa niin kerron teille, että vietin synkän ja myrskyisän perjantai-illan, katselin 2 elokuvaa. Toinen niistä oli tämä Dwayne Johnsonin tahdittama paskakasa, jota sanotaan The Scorpion Kingiksi. Se oli tosi perseestä kyllä. Se oli yksi huonoimmista toimintaelokuvista, mitä mä oon vähän aikaan tämän nähnyt. Oliko se nyt kaikkien aikojen huonoa? No ei varmaankaan, mutta kyllä se mun mielestä siis todella turha ja kliininen ja tämmönen perheviihdettä, paskaa suoraan possun perseestä saat. No, sen jälkeen heti pistin Blu-rayn sisään ja katselin tämän kyseisen elokuvan. Adam Sandlerin tähdittämän Jack and Jill-elokuvan, jolla on hyvin kyseenalainen maine siitä, että tämä on kuulemma yksi huonoimmista elokuvista, mitä on konsanaan tehnyt. Näin mä kuulin. Lisäksi tämä voitti kaikki Razzie-palkinnot sinä vuonna, kun tämä tuli. Tässä näyttelee myös Al Pacino. Adam Sandlerin lisäksi. Ja sanottakaa nyt näin tähän alkuun, mitä mä tykkään Adam Sandlerista. Mä en varmasti kaikkia hänen elokuvien nähnyt. Mun mielestä ne on täyttä paskaa, mitä mä oon nähnyt. Mä en ole nähnyt Uncut Diamondsia. Sitä moni on kehunut. Joskus mä varmaan katon sen vielä. Mutta sitä tosiaan, se on jäänyt välistä. Sen sijaan mä näin sen, oliko se Little Nicky? Se oli ihan vittu huono. Tästä on tietysti monta vuotta. Sitten oli se, odotas nyt, oliko se joku 8 miljoonaa tapaa kuolla lännessä tai joku semmoinen lännen elokuva. Se oli kuitenkin semmoinen ja muistaakseni tosi paska. Mutta tämä, voi pojat, tämä oli jotain muuta. Tämä elokuva on siis vuodelta 2011 ja tän on ohjannut semmonen ohjaaja kuin Dennis Dugan, joka on ohjannut semmosiakin elokuvia kuin Don't Mess with Johan. Tai jompikumpi ainakin näistä Johan elokuvista, ellei kummakin. Ja sitten semmonen vanha komedia, missä näyttelee toi John Turturro kuin Brain Donors. Sen mä muistan joskus Filminetiltä nähneen ja se oli helvetin hauska. Ja siis sen mä halusin nähdä itse asiassa uudestaan. Siellä taisi olla myös toi brittiäijä, se, mikä Smith se on, toi Bill Smith, mikä on aina Mel Smith. Se oli siinä kanssa, mutta me emme nyt keskustele siitä elokuvasta. Se on ehkä johonkin toiseen kertaan sitten, ja se ei välttämättä ole paskasaavin kyllä. Mutta Dennis Dugan, voisi kuvitella, että hän tietää, miten komedioita ohjataan. Sitten, niin kuin sanoin, tässä näyttelee Sandlerin lisäksi myös Al Pacino ja sitten Katie Holmes, joka oli sitten, oliko se oli joku, mikä se oli joku Dawson's Creek, siitä tuli kuuluisuutta ja pientä uraa teki sitten, mutta ehkäpä elokuvauran ulkopuolella hänet varmaan parhaiten tunnetaan siitä, että hän oli Tom Cruisen aviopuoliso sitten vähän aikaa siinä sitten. Tämä leffa alkaa siitä, että on haastateltu erilaisia varmaan oikein elämän kaksosia sitten siinä, että ne heittää semmosia juttuja toisistaan ja mä en tiedä, mä olin siinä vähän, että pitääkö tää niin olla hauskaa, okei, kinda cute, niin kuin, luodaan vähän semmoista, että mitä on tulossa, että niin tässä elokuvassa on tämmönen lämminhenkinen tunne, näin, että kaksoset, niin on ihan omanlaista elämää, mitä sinä et varmaan ymmärrä, näin. En mä kyllä nauranut, mutta niin kuin, siis vittu ihan paskaa, niin kuin, ihan jos vakavasti ajatellaan siinä, mutta niin kuin, okei, tää vähän niin kuin set the standards tälle elokuvalle. No tässä on sillä lailla, että on Jack ja Jill ja tää Jill on nainen ja Jack on tietysti mies ja ne on kaksoset, jotka sitten tää Jack on tämmönen menestyvä tyyppi, mikä asuu sitten Los Angelesissa ja Jill asuu sitten, onko se New Yorkissa ja Jillillä on tapa tulla sitten niin kuin tekemään Jackin elämästä helvettiä, kun se tulee kiitospäivän aikaan vierailulle ja näin. Ja niinhän tapahtuu tänäkin vuonna sitten. Ja sitten oliko se niin, että tää Jackin, niillä on tämmönen, Jackilla on vaimo, mä en muista, sanotaan Katie Holmes. Se vaimo on Katie Holmes ja niillä on sitten tämmönen ottolapsi ja oikea lapsi. Ja se ottolapsi on intialainen ja sitten silläkin on niinku jotain sukulaisia, mikä tulee käymään. Ne on kaikki samassa pöydässä. Se on vitu hauskaa. Se intialainen lapsi pistää niinku, sillä on tapana teippailla kaikkea kiinni itteensä tällä. Ja siitä niinku tulee tää ensimmäinen konfrontaatio sen niinku kiitospäivän pöydässä. Ja tässä ei ole absoluutti mitään hauskaa. Siis niinku, Jill on semmonen hahmo, että miksi et sä ikinä saatan, miksi et sä koskaan huomioi mua, mä en huomioi sua. Siis ihan oikeesti munkin naisimitaatio on varmaan parempi tässä. Ja siis, niin, tietysti täytyy niinku täsmentää, että Adam Sandler näyttelee siis tuplaroolia. Hän näyttelee sekä mies Jackia ja Jillia, kumpaakin näitä kaksosta. Ja se on niinku, luonnollisesti sitten maskerattu naiseksi sitten tämä Jill.
sä kuvaat näitä YouTube-videoita, miksi sä koskaan huomioi mua, miksi sä koskaan tuu käymään kylässä, mä asun tuolla Hervannassa, niin koska se vittu hauska, jos mä kuvaisin, vittu mä olisin kuvannut semmoisen tuplaruudun tässä, mä puhuin koko ajan niinku höpöttäisin tuossa tommoista tyhmää paskaa, siis kun okei, mulla on niinku semmonen yksi niinku kriteeri, kun mä katon komediaa, niin vittu yksi vitsi, joka olisi hauska saata. Tässä ei vittu yhtäkään vitsiä ei ole hauska. Tässä on vittu absurdeja juttuja saata. Siis tää on niinku täynnä kummallista huumoria, mikä ei ole niinku, siis se on vaan outoa. Mä en tiedä, onko se huumori. Tää on vaan niinku tämmöistä niinku kohellu. Vittu, okei, mä selitän. Okei, tää Chill haluaa tehdä kaikkea, kun se on niinku siellä West Coastilla sitten. Ja se tekee kaikkea randomia. Se olisi joku Rounded Wheel tai joku semmoinen peliohjelma. Ja sit se pyörii ihan sikana tällä ja se lentää kaikkea kamaa. Se, ilmeisesti niinku, mitä enemmän sä pyörit, niin sitten sen enemmän sä saat palkintoja. Niinku, okei, hei, tässä on setup, mutta niinku, ei siinä tehdä mitään. Mä en nyt oikeasti jaksa muistaa, että oliko se jotain payoff, oksensiko tai jotain. Se hyvin kuuluisi tähän niin tämän elokuvan teemat, että se olisi oksentanut, mutta joo, en muista. Sitten Chill menee ratsastelee jollain hevosella, mutta se onkin kato niin läski, että se hevosen jalat pettää ja se hevonen on sillain, tiedätkö koomisesti, sillain cartoon style. Se on sillain niin kuin, tiedätkö, jalat levällään siinä ja sitten, olen vähän liian lihava tälle. Ihan vitu hauska. Sitten oli varmaan jotain muitakin, mitä mä en ole kirjannut ylös tossa ja sitten ne menee leffoihin tämän Jackin kanssa ja sitten ne on yhdessä niinku samaan aikaan pieraseen niinku tälle samanlaiset pierut ja sitten se Katie Holmes on siinä. Se varmaan ajatteli, että ei vittu, mitä mä teen tässä elokuvassa. Herran Jumala, ottakaa mut, vittu, pudottakaa pommi mun päähänsä, että mä pääsen vittuun tästä elokuvasta. Saatana. Ja niin mäkin ajattelin, mä kattelin, että tää oli mun toinen vittun paskaleffa sinä iltana. Ja sitten ne ei ollut mitään niinku, tiiäksä, hauskoja paskaa-elokuvia. Ne oli oikeesti paskaa vittu. Mua ei paljon hymyilyttänyt tässä vaiheessa. No fucking way. Sitten tää montaasi päättyy siihen, kun Chillillä se on hommannut niinku jotenkin se on niinku, okei. Jotenkin se on näiden kartanoon tuonut niinku tämmöisen vesiskootterin. Jotenkin se on saanut asennettua sen sillä, että se pystyy siellä uima-altaassa vetää. Sitten se vetää siellä uima-altaassa, pienessä uima-altaassa, vetää sitä pillurallia tällä. Sitten se niinku tekee niin paljon aaltoja, että se satana vesiskootteri lentää jokin puuhun ja that's it. That's funny. That's fucking fun. No sitten Jackille, kuten katsojallekin, menee hermo tähän Chilliin ja ne yrittää saada sitä sokkotreffeille. Voisi kuvitella, että tästä niinku tulee jotain hauskaa, mutta ei. Oliko tässä nyt yhdet treffit, kun se on jossain niinku nettitreffien kautta, joku Craigslistin kautta menee sitten niinku jonkun äijän kanssa treffille, mutta se on niin ärsyttävää. Puhuu tällä. Siis tässä ei ole mitään oivaltavaa, ei mitään hauskaa. Tää on vaan niinku sellaista niinku, mölinää ääntä ja kitinää, kilinää tällainen. Niinku, siis sellainen, niinku, se on niinku se, miten se tehdään niinku ärsyttäväksi tää hahmo. Se jätkä on niin vittuuntunut siitä, se treffi jätkä, niin se menee vessaan ja se ei tule sieltä pois niin kauan kuin tää Chill on siellä paikalla. Tää on niinku se punchline koko tässä treffi sivujuonessa. No, mutta sitten kerron teille seuraavan sivujuonen. Elikkä Jack on tämmöisessä mainostoimistossa töissä sitten ja ne on saanut Dunkin Donutsilta. Se on ilmeisesti joku oikea ketju tuolla USAssa sitten tämmönen vähän niinku mäkkäri, mutta sieltä sai kahvia ja donitsia sitten ja kaiken näin varmaan sämpylää ja semmoista. Ne on saanut sieltä sitten toimiksiaan, että joo, meillä tulee tämmönen Dunkachino, uusi aterialista sinne ja me halutaan Al Pacino vetää siihen, kuule meidän Dunkachino, niinku sellainen räppivideo sitten. Oi vittu, se on Adam Sandler, miten vitussa mä saan Al Pacinon tähän ja yrittää tehdä vaikutusta Al Pacinoon. Niin menee sellaisen korispeliin sitten, että missä tiedetään, että Al Pacino hengailla siinä heti aitiossa ja sitten tää menee Jacki heittää juttua, mutta eihän se Pacino kauheasti lämpene sille. Ai niin, muuten by the way, tässä oli toi Johnny Deppin cameo oli siinä Al Pacinon kaveri itsenään ja Al Pacino siis näyttelee itseään tässä elokuvassa. Mutta sitten Al Pacino jostain syystä se niin kuin, ihastuu tosi paljon, kun se näkee tämän Jackin kaksoisiskon Jillin ja sitten se alkaa yrittää vokotella sitä treffeillä ja eiköhän kaikki nyt varmaan tässä arvaa mihin tää menee. Eli Chill ei tietenkään jostain syystä ole yhtään kiinnostanut tästä Pacinosta, ei tietenkään. Mutta Jack haluaisi, että se on Pacinosta kiinnostunut tai Pacino pääsisi paneen siskoonsa, jotta ne saa sen motherfucking Dunkachino mainoksen tehtyä. Se on niinku se juttu. Niin 2024
tämän vuoden haastattelussa Al Pacino sanoi, että tämä elokuva tein sen takia, että huomasin, että mä oon yhtäkkiä niinku, mulla on aika vähän rahaa. Ja sitten tuli Jack and Jill. Mä en tiedä mitä se on kuitannut tästä elokuvasta. Tämän elokuvan budjetti oli 79 miljoonaa euroa. Tää on todella vaikea uskoa. Todella vaikea uskoa. Siis mä veikkaan, että okei, Sandleri on ottanut tästä 20 miljoonaa, Pacino on ottanut ainakin 10 miljoonaa. Siinä menee jo puolet tästä 70 miljoonasta, melkein. En tiedä. Vittu, okei. Mutta Pacino teki tämän rahan takia. Siis mun on vaikea, siis tää kuvaa Pacinon niinku tosi itserakkaaksi ja niinku ärsyttäväksi ihmiseksi. Se on niinku pikkusieluiseksi ihmiseksi. Ja siis semmoisen niinku häikäilemättäväksi ihmiseksi, joka haluaa koko ajan vaan pillua, mutta ei saa pillua, vaikka niinku on Pacino. Ja tässä niinku seuraa kaikennäköisiä typeriä tilanteita, missä on taas absurdia huumoria. Esimerkiksi Jill tulee treffeiltä Pacinon kanssa ja sanoo, että vittu en mä sun kanssa mitään tee. Sitten se rikkoo se Oscar-palkinnon siinä ja näin. Ja sitten se menee nukkuu sinne niiden puutarhaan, sen niinku Jackin puutarhaan. Siis se meksikolainen, se joku niiden talonmies sitten, niin se herää sieltä, se on syömässä jotain leipää siellä aamulla siellä pusikossa. Ja sitten sillä, kato Jillille, mä en sanonut sitä aikaisemmin, mutta sillä on sellainen papukaija. Sitten se papukaija lentää yhtäkkiä sen sämpylän väliin. Ja se on niinku siinä se joke. Siis mä niinku vittu tajua, että niinku, siis onko joku ihminen oikeesti, jonka mielestä on sillä, ai, mä lauta, tää on hauska, tää oli hauska. Tää oli muuten helvetin hauska kohta. Ehkä korkeinta Adam Sandler. Joo. Oikeastaan tämän niin kuin elokuvan paras kohtaus on, missä Jack katsoo niin kuin läppäriltään Scarface ja siinä on se Say hello to my little friend. Se on niin kuin se ehkä paras kohtaus koko leffassa. Ja siis Katie Holmes, mikä by the way on John Holmesin tytär, tiesitkö sitä? No ei vaan kuseti. Katie Holmes on tässä elokuvassa aivan niin kuin irrallinen. Siis se on vaan niin kuin sillai kattoo niin kuin. Se on varmaan tullut, se on saanut kanssa joku 2 miljoonaa. Tuut siihen vaan näyttelet niinku semmoista, että ei saaks, ei, voi, mitäs tästäkin taas tulee? Mä en sitäkään tajunnut, kun se oli siellä korispelissä, niin se oli pitänyt kuvata green screenillä sille, että Adam Sandler näkyy se peli siellä taustalla. Se oli pitänyt kuvata green screen, ihan selvänä green screen. Eikö ne niinku saanut ketään niinku, tiiäksä, pelaajia? Jotain mustia jätkiä, jotka osaa pelata korista, niin ne ei saanut niitä pallottelee sille, koska se on epäfokuksessa. Ei niitä olisi tunnistanut, että ne ei oikeasti niinku, mitään niinku, mikä vitun taso satana NRI NBA-systeemi siellä nyt onkaan satana. Joo, voi vittu. Sitten tässä oli paljon tämmöisiä niinku rasistisia vitsejä. Semmoinen meksikolainen, se just se talkkari heittää tämmöisiä meksikolaisvitsejä ja sitten se on kuitattu siltä, haha, just kidding. Me mennään varastaa valkoisten ihmisten ruuat, haha, just kidding. Me pöllitään sun auton nää pölykapselit tai jotain. Just kidding tällä. Ei sillä, että kun mä nyt olisin sellainen niinku kauheasti niinku kiinnittäisin tai loukkaantuisin tästä, mutta niinku rasistisia vitsejä nykymittapuulla ja sitten paskavitsejä. Tässä oli paska, kun se menee se Jill näiden meksikolaisten kanssa piknikille, niin se syö sitten chiliä ja sitten se tulee paskattaa ihan vitusti. Se menee vessan paskalle, kuuluu ääniä tällä. Sitten se haisee niin paljon se paska, kun se avaa toi satana Jacki avaa sen vessan oven, niin se Jillin paska haisee niin paljon, se joutuu menee sen kauas ja avaa niin kuin se kauemmaisen ikkunan. Niin. Tässä on myös sitäkin vitsiä. Oksennushuumoria oli siinä yhdessä kohtaa kyllä. Tässä on kaikkea. Tässä löytyy kyllä kaikkea kyllä joo. Sitten tässä oli semmoinen loppua kohti, niin ne menee risteilylle. Ja siinä on hirveän paljon kuvattu sitä risteilylaivaa. Mä en tiedä, onko tää joku oikea risteilyalusfirma tällä. Laivaa kuvattu ja sitten kaikkia näitä aktiviteetteja, mitä se kannellaan, kaikkia siistiä vesisurffausta ja tällä semmoista, mitä voi siinä vähän niin kuin vesipuistomeininkiä tällä. Niin onko tää nyt saanut oikeasti sponsoria tää elokuva? Sitten tältä risteilyä, mä en muista mikä sen yhtiön nimi oli. Ja sitten tältä Dunkin Donutilta, mä oon aivan varma, kun tää on niin esillä näiden tuotteet siinä. Tässä oli jopa vitun extra, mikä käsitteli sitä risteilyalusta ja niiden aktiviteetteja. Niin kuin hyi vittu. Niin kuin siis ikään kuin joku olisi sillä tavalla, että nämä on muuten varmaan niin kuin, ihan hyvää hyvyyttään tehnyt vaan ekstran, koska tää on niin siisti paikka. Eiköhän sitä vittu
rahaa saanut Sandlerin taskuun latastu sieltä risteilyyhtiöltä. Mä nauratti, kun mä kattelin se risteilyesittely ja Katie Holmes sanoi siitä, että I've been never on a cruise. Yes, I bet you have been. Se oli kuitenkin naimisissa Tom Cruisen kanssa, niin you have been on cruise. Toivottavasti, joo. Mitä muuten sanotaan, jos Katie Holmes ottaa ratsua Tom Cruisen päällä, niin mikä se silloin on? 2 sekuntia aikaa vastata. Tom Raider. 32. Golden Raspberry Awardsissa Jack ja Jill voitti kaikki 10 kategoriaa. Mukaan lukien huonoin elokuva, huonoin näyttelijä, huonoin ohjaus, huonoin näyttelijätär, huonoin käsikirjoitus. Ja vittu, tää ansaitsee kaiken paskan, mitä tän päälle ladotaan siis. Ja mä en voi uskoa, että tää on tienannut kuitenkin, vaikka tässä $79 miljoonaa budjetti, tää on tienannut silti $149 miljoonaa. Mä en voi uskoa, miten se voi olla näin paljon. Millä järjellä? Millä vitun järjellä? Mä en ymmärrä tätä. Tää on täysin absurdi käsite mulle, niin miten tämmönen paskalaja voi tienata senttiäkään. Ei yksikään ihminen ei voi tykätä tästä filmistä. Minä en tykännyt tästä filmistä. Mä antaisin 0 tähteä, jos tälle voisi antaa 0 tähteä. Mun mittapuulla ainoastaan voi antaa 0,5 tähteä. Se on 0,5 tähteä ja se on taatusti tämä elokuva on paskasaaviohjelma, on kaikista paskin elokuva tähän mennessä. Ja vittu, pistäkää sinne kommentteihin, jos olette näin Jack and Jill, ja jos tiedätte vielä huonomman elokuvan, oli sitten Adam Sandleri. Mä oon kiinnostunut, koska niinku, vittu, tää on mind blowing. Mind fucking blowing, joten fuck this shit, man.